Terve, se on paikallinen sankari ja myös Jagetsu jatkaa tässä meidän kanssa. Kuvataan siis samaan putkeen. Putkeen kuvataan. Nyt me lähdetään tekemään toinen samanmoinen kolo. Day 7 varten. Minkä takia? Sen takia, että me mennään sinne toiseen koloon, joka ei ole näin iso, koska meillä ajennettiin tätä viime yönä. Nyt se näyttää oikeasti kotikololta. Niin tehdään tänä päivänä se. Ja sitten kun on saatu se tehtyä, niin mä oon siellä 7 yön, niin ne parveilee siinä mun pään ympärillä, yläpuolella. Ja jos sattuu källi, eli ne pääsee sinne alas, niin mä tiedän, että tää mun bunkkeri ei toimi. Elikkä niin kuin win-win, mutta mä en menetä mun kotikolooni. Ja näin ollen mä pystyn sitten loppuyön spawnailemaan lähelle tota petrollia ja pystyn juoksenteleen piiloon niitä mutta en menetä mun kotikolooni. Sexual Tyrannosaurus, Stamina Ancient Beast. Kyllä, otetaan se. Sitten meillä on enää 7 pojaa ja sitten ei riitäkään tänne mihinkään. Jumalauta, tuolla on jotakin pihalta. En tiedä kuuluuko teille kotikatsomoihin, mutta jumalation. Hävittäjät vetäis ympärissä. Jep. Ollaan vuo hiekottaja eli auraaja. Okei. Okay. Sitten pitäis keksiä, että mihinkä me mennään tekeen se. Se ei voi olla ihan tässä vieressä. Mut se ei ihan mielellään missään kovin kaukana. On mielenkiintoinen, jos sä tekisit niin ison kolon, että pystyisit yhdistämään ne tavallaan sit. Niin! Hyi, kuulit sä to? Se on minä itse. Hyi saakeli. Joo, olis. Mutta tää nyt on vielä testi, niin jos me tehdään tähän se. Miltä kuulostas? Jep. Hieman hirvittää se, että jos tästä tulee yhtäkkiä joku zombi, tiedätkö, pelipaikoille. No ne ei pysty alaspäin lyömään, niin hypätään vaan kuoppaan ja tehdään täältä käsi hommaa. Mutta kunhan ne zombikarhu ei tuu, niin kaikki on hyvin. Onko tässä semmosia? Oh. Ne on kivoja. Läpästä olikin nopea homma. Mä luulin, että tähän menisi useammin aikaa, mutta me on kehitytty. Kato jo, että menee vaan 4. Oho, 5 lyöntiä tähän, kun purkaa tämmösen yhden hiekkalaatikon. Niin pääsee oikeesti niinku asia. No, mistä se sen nyt kaivu? Voi vittu, terve. Ihanko oikeesti? No, päästään varmaan siihen hommaan, että mitenkä me tehdään hiekkakuutioita. No mistä sä kaivat näitä? Voi herra mun parakkoa, anna mun kaikki jukolalta kestää. Sitten me päivitetään nämä lootat. No niin, meillä on se ja sitten hatch. Uuden hatch. Craft. Menee 3. Mun mielestä aika nopea kaveri, kun 3 sekuntia se on valmis. No. No, mene nyt sinne. Mene. Kiitos. Meillä on luukku. Jotakin häppi. Yes, forget ironi. Sitten täältä iron. Laitan nämä kaikki favoriitteen. No. Ihan vaan niinku sen takia, että mä löydän ne heti. Noin. Kantle. Voitais muuten lähteä tekemään niinku ensimmäisiä puolustuksia. Miltä kuulostais? Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ihan aluksi me hakataan puut. Ja vitusti. Noniin, elikkä missä se on meidän... Tossa. Niin kato, kun se on tossa, niin mä ajattelin, että mä laitan tähän niinku yhden varan. Okei, mihinkä suuntaan noi aukeaa tonne päin, jotenka silloin se on niinku, ei. Ja tikapuut on tonne päin, jotenka silloin se on niinku, kato, että mä piikitän, laitan piikkiaitaa niinku silleen, että tästä pääsee niinku sisään. Mutta noin mä voisin kyllä pelastaa tuolta ja viedä tonne itse asiassa, koska noi on tärkeitä. Noita mä en pysty, tai pystyn tekemään, mutta siinä on aina sitten oma hommansa. Tehdään ne. Niin vien ne tänne turvaa. Voisi muutenkin ruveta täällä tekemään ruokaa ja kaikkea muuta, eikä tossa pihalla. Toi piha oli vaan semmonen hätävara. Sitten kaikki 20. Mulla oli 2000 puuta ja 20 menee. Mulla on resursseja.
pitää heittää hukkaa ja toivoa parasta. Ja kohta sieltä tulee joku vitu screamer tässä. Ja huutaa mun nimeeni. Käytetään Stone Axe. Itse asiassa vois hakea näistä vähän rautaa, kun näissä kaiketi on rautaa. Joo, hyvä. Oh yes, se tuli sieltä se kirves. Et pistetään. Tätä mä en viitti uusia, koska tähän menee 20 rautaa. Kato. Rupes tulee vähän enemmän puuta kerrasta. Sinä lähdet sitten helvettiin. Ihan oikeesti, Birdnest. Please. Niin, että tämmönen tupla-aitaus tää. Niin, että ei zombit ei pääse ihan niin helposti. Huhhuh, on tämä selvity meillä perseestä. No, ironit tulille. Nää on vaan 50 puuta. Vähän samaa niin kuin meikäläisenkin elämässä. Onko pakko selviytyä? Ei nyt jaksa. Onko pakko mien taho? Vittu, mun ohi. Pysähdy, kauris. Missä se juoksee? Vittu. Siellä. Mitä? Saatana. Itsemurha kauris. Perkele. Kato, jes. Voi vittu. Nyt mä joudun hakemaan sen tuolta veden pohjasta. No, ei auta itku markkinoilla. Se on sitten... Voi paska. Puli puli sanoi joki. Tuolla näkyy meidän... Vielä olla paremmalla puoliskolla. Noin. Oi vittu, nouse saatana. Oi saatana. Oi perkele. Pitäis kyllä löytää. Hiki! Näetkö? Eiku. Osa nyt siihen sikaa. Ai siis, juokse sijaan kiinni. Vittu, mä oon kyllä äijä. Noniin. Hihi! En mennyt yhtään nuolta siitä. Kello on taas noin tässä pelissä ja me ei oo saatu... No, me vähän saatu aikaa. Et siihen saa 200, niin on aika jees. Mitäs on meidän vesi- ja ruokapolitiikka? Tähän ei. Ai, se meni oikeesti pille. Mä jo ajattelin, että... Ois ollut valosa tulevaisuus. Tai... Kuka sen? Alossa tulevaisuus paikassa, jos on zombeja. Hmm. No ei voi tietää. Pitää ajatella positiivisuuden kautta, vai miten se meni sosiaalialalla. Saatana humanistit. Mennään laittaa noin spikesit, kun kello on nyt 8 ja sitten mennään. Näin. Nyt meillä on ensimmäinen ja meille jäi vielä 3. Mennään laittaa nää tonne toiseen mestaan. Oletko sä tyhjä? Olet. Paskas. Mitä? Okei, mihinkäs suuntaan sä avaudut? Aivan sä avaudut noin, mutta portaat on aivan samaan suuntaan, eli... Näin. Aha! Näin ikään. Siinä on meidän hämy. Jää! Siinäkin oli Birdnest, mutta onko se... Sekin oli tyhjä. Vittu. Paska. Sitten mikä on tilanne täällä? Mitä me voidaan... Kaikki tärkeimmät mä nyt siirrän takaisin. Tai tonne niinku... Tonne ales. Eki on tärkeetä. Dörtti ei oo tärkeetä. Ja cooking potti meillä on jo alhaalla. Jotenka... Oho. Vierasin. Näin. Oho, kellokin on sen verran hyvästi tässä pelissä, että... Voimme siirtyä siis alakertaan. Hihi. Näin. Sitten teemme taktiset. Laitamme tänne kaikkia, mitä emme tarvitse nyt heti. Ja nyt tulikin sitten pimeys. Näin ikään. Sitten laitetaan... Jaha, täällä on kuule hei. Täällä on...
No niin, miksei mä pysty muuten tekemään tota peikkäneneksiä? Aa, se tarttis kaksi. No, tehdään toi ja kaikki grillet meatit ja sitten tallovia. Tallovia vielä 8 ja sitten meillä onkin seuraavaksi päiväksi kaikki valmista. Eli huomispäivänä ei tapahdu mitään kuvattavaa muuta kuin se yö. Ja sitähän te olette kaikki odottaneet, jotka tätä kättelee. Voi perkele. Hei, kumminkin. Kiitos kun katsoitte. Tykätkää jos tykkäsitte. Ja jos ette tykännyt, niin voi. Me nähdään tulevaisuudessa. Moro. Jumalauta.